oli sulettanut lumet ja karhuemo nousi talviuniltaan. Talven aikana se oli saanut pienen pennun. Karhunpentu oli hiljalleen kasvanut jo isommaksi. Kevään valo oli kirkkaampi ja... Kerrotko Elis paljon kelloa? Mehän istumaan paikallesi. Me tarkastetaan täällä äidinkielen kotitehtäviä, niitä eläintarinoita. Ole hyvä, Viia. Jatka vaan. Kevään valo oli kirkkaampi ja lämpimämpi ja karhunpentu kiipeili ihmisiksi. Elis, kuuletko sä yhtään? Nyt on sun vuoro. Ole hyvä. Olipa kerran lintu, joka seisoo keskellä tietä. Se vain seisoi, eikä kukaan tiennyt miksi. Sitä tietä pitkin tuli auto, kun lintu jäi auton alle. Se kuoli. Ja huomenna vielä ne englannin sanakokeet. Kaikki muistaa. Moi moi. Elis, jäätkö hetkeksi vielä? Sä olit koko ensimmäisen tunnin pois. Toisestakin yli puolet. Sä oot viime aikoina vintsannut aika paljon. Onks kotona jotain? Mikä on? Mä voin ottaa koko iltapäivänä, mutta me ei lähdetä tästä ennen kuin sä kerrot, miksi sä oot myöhästellyt. Okei. Okay. Ollaan sit hiljaa. Hei, ihan oikeesti. Emma ei ole tässä koko iltapäivää istua. Isko ja äiti riitelee ja huutaa. Huutaako ne sulle? No ei, kun toiselle. Miksi? No. Puhuko ne sulle jälkeenpäin siitä? Isko on aina töissä. Me ei tehdä mitään yhdessä. No, tuskin se on mikään pysyvä tila. Oletko jutellut sun isäs kanssa siitä? Ehkä sun pitäisi. Sovitaanko nyt niin, että tuut huomenna ajoissa kouluun ja kirjoitat sen sun kotiläksyn? Tein sen jo, ja se on vielä opettavainen. Näytä siitä sun vihkoa. Niin, jospa tämän kirjoitat loppuun. Ja eka tuntihan alkaa huomenna vasta 9, että sä ehdit nukkua melkein yhtä pitkään kuin tänäänkin. Voinko me mennä nyt? Joo. Nähdään huomenna. No,
Mitäs kummipoika? Onks iskä täällä? Perkeleen matot. Meinasi kaatuu kunnolla tossa. Onks iskä täällä? Joo, on se tuolla. Ota vähän, niin mä käyn hakee sen. Lopeta nyt sen lyönti! Ai, lopeta! Anteeksi. Elis. Joskus aikuiset ymmärtää, että niille enää on niin paljon yhteistä. Vaikka niin olisi pitkään ollutkin. Ja nyt mä en tarkoita sua todellakaan tällä. No jettä. Joo, en tarkoita. Sä oot tärkeintä ja sä oot aina yhteistä meille. Ja Roosa, se ei katoa mihinkään. Te lapset olette aina tärkeitä. Mä en oleta, että sä ymmärtäisit tän nyt ihan täysin. Mä toivoisin, että sinä ja Roosa olisitte äidillenne tukena. Mä oon kuullut, että sä oot jättänyt tunteja väliin koulussa. Se ei ole hyvä juttu. Milloin me ollaan viimeksi tehty jotain yhdessä? No, mites koulussa? Kuka toi tyyppi on? Ei se kukaan. Miten koulussa menee? Ihan hyvin. Se on ihan mukava. Iskä jätti äidin. Mitä sä oot siitä mieltä? Iskä on paska. Sä et sais sanoa noin, et sä ymmärrä sitä. Iskä sanoo ihan samaa. Mikä siinä on sellaista, että mä en mukaan ymmärrä? Isä ja äiti kumpikin välittää meistä. Milloin sä oot viimeksi nähnyt, että isä ja äiti olisi nauranut keskenään? Ei tää välttämättä tarkoita sitä, että iskä ja äidin elämät menis jotenkin huonompaan suuntaan. Miksi ne ei sit pettänyt sit yhdessä? No, tällaisissa tilanteissa vaan se nyt yleensä menee niin, että toinen jättää toisen. No mä luulen kyllä, että äitikin pian löytää itselleen uuden. Me tohon suuntaan, meissä tonne. Joo. Pidä puhelin kädessä. Ja soita heti, kun sä näet jotain. Elis! Elis! Ha ha!
tota, on mulla auto tossa ihan lähellä, vaanko mä heittän teitä? Ei, mulla onkin auto tuolla. Pärjättekö te nyt sitten? Ei, kiitos. Kiitos, että sä olit täällä. Huomenta. Kukas tietää, mikä on Euroopan suurin maalla elävä petoeläin? Aika moni. Niin. Karhu. Karhupa hyvinkin. Ursus arctos latinalaiselta nimeltä. Mitäs muuta me tiedetään näistä metsän kuninkaista? Mitäs karhut syö? Hyönteisiä. Mitä muuta? Mesikämmen, nallepu. Huonoja. Eli se ei anneta muidenkin välillä vastaan. Joo. Hyvä. Joo, ja tosiaan, Marjo, mitä vielä? Moi! Moi! Milloin te tulitte? Moi! Tuossa puolen päivän maissa. Joo, Joonaksella on tänään vapaa päivä. Miksi kaikki vauvan naamat näyttää ihan perunalta? Näistä paska. No, mitä sulla meni koulussa? Ihan hyvin, paitsi tuli paljon läksyä. Hei, onks painut sitä nyrkkeilypäliä? Joo, pääsin läpi. Itse asiassa paha se viimeinen kerta. Mennäks pelas sitä nyt heti? Mennään vaan. Ette kyllä hei nyt me pelaa, kun me tekee läksyt. Lähetään tunnin päästä pizzalle, niin kerkit tekemään ennen sitä. Ok. No, jos nyt kuitenkin ne saa aloittaisi.